Kyllä moro. Tällä kertaa me reagoidaan Fortnitein faileihin ja Epic-voittoihin. Fortnite Battle Royale Funny Momentseihin. Ja muistakaa kyllä tilata kanavaa. Kiitos 173 tilaajaa. Sitten kun on 200 tilaajaa, mä tein arvonnan. Ja joo, aloitetaan. Ja tänään tulee vielä toisena videona Fortnite-video tänään. Aloitetaan katsomaan näin. Okei, siellä on bensokanisteri. Onneksi toi tiimerumme, mutta miksi se tuli noin? Noniin, sinne toi launcheri. Noniin, suoraan tulee. 1 HP. Noniin, se meni hyvin. Piti vielä launcherilla sinne. Olikohan toi chartsaus, koska tuolla oli Mandalorian skin. Se oli varmaan chartsaus. En kyllä usko, mutta ehkä oli. Okei, toi kuokka. Sillä menetään tollanen ja suoraan faaliin. Pitää vihua. Mohamed on pelaamassa ja suoraan. Miten toi haisi? Mitäs? Ja sinne tippu tiimikaveri sitten. Okei, toi Party Royale. Niin pallolla. Wow. Ei tosiaan kyllä ole mitään hienoa, mutta joo. Okei, mitä tässä nyt käy? Ottaa 1 HP-klutsi ja ottaa sinisellä pumpulla. Kyllä se vaan toimii. Ja suoraan tulee miksi? Autolla sitten, niin autolla suoraan yli. Onko toi myyttinen toi pumppu? Oliko se myyttisen värin? Suoraan tuossa leisin lattiasta läpi. Se kävi nyt joku bugi. The Dub Shotgun. Okei, se tippuu tällä suoraan tuot vuorelta. Niin, sitä minäkin. Menikö nyt hyvin? Kyllä mäkin joskus tippunut jostain, mutta en mä mihinkään dubiin tippunut, mutta mitään. Kyllähän Lepakin siinä haasteessa tippuu. Ja siitä niin hyvin granaateille ja sitten kuolee vielä omiin granaatteihin. Suoraan autolle. Se knokkaantinen tyyppi menee tämän auton päälle. Mihin se katosi? Mitä tossa kyllä kävi? Miten toi homma kuoli? Minä oon cracksaitti. Ja kommentoikaa, että mitä odotatte sitten, että haluaisitte, että on chapter 3, mä haluaisin ainakin, että Huntinger tulisi takaisin ja jotain muita. Ja joku Leesantti voisi jäädä, tai Holly Hedges ja sitten muut paikassa oli jotain uusia. Koska ensi viikon lauantaina 11 illalla on live-eventti, sitten tulee ehkä musta aukko. En tiedä, ei sitä kukaan sanonut, että musta aukko tulisi, mutta mä ehkä luulen, että tulee. Ja sitten tulee uusi chapteri. Niin... Joo. Ja kuokalla suoraan maalla. Toi vaan hyppii tossa. Renkaalla. Ja ohjaimessa loppuu akku ja se oli sitten peli siinä.
Mullakin on joskus käynyt silleen, että ei nyt ehkä ihan yksi yksi tilanteessa, mutta joskus on ohjaimessa loppunut paristot ja on kyllä päässyt useasti jatkamaan peliäkin. 6 tyyppiä enää ja siihen niin kuollaan sitten. Hyvinhän se meni. Mitä? Kepuutti. Ja dinosaurus haukkaa sitä jankulta. Ei kuitenkaan tappanut, joten ehkä siinä se selvisi siitä. Toivinen oikeutus rullailee tolleen. Sairaavattua tuon laatikon takana. Ja ne kummatkin kuoli yhtä aikaa. Leisiin on tuon iso pyramidi. Toi jäi ylös tolle. Ja kuokalla kuolee siihen. Onneksi noi tulee poistumaan. No ei se ole hyviä. Mekko. Tippui. Ja siinä on laama. Sitten tuonne laama pitäisi saada. Saa. Nyt tulee epic voitot. Äsken oli failit. Ottaako se nipulle? Ottaahan se. Ja kuokalla tohon noin ja suoraan siihen. Aikamoinen trikisotti kyllä. Tää on aika hieno tappu. Siinä puskassa trio. Okei, toi ei ollut niin hieno. Mutta kyllä se on aika nopeasti se kuokalla kuitenkin otti. Mikä tässä oli se trikisotti? Se niinku vaatit haulikolla trion. Crashpadi. Pensakanisteri. Ottaa se nipulle. Oh, tämä oli se Mandalorian siis. Ja sieltä. Knokki. Aika hienot autolla. Ja sinne isnipulla. Ensi chapterin on pakko tulla heavy sniperi tai hunting riffi takaisin, koska sitten meikä pääsee vetämään triksotte. Nyt hän tulisi nipu ja sitten se railgun ja sitten se, mutta ja Dessukin olisi kiva. Rocket Ride. Sieltä niin triksotti. Sieltä. Let's go. Dessun. Sitten me mäkin sanoin, että se on joku erikoispeli muoto. Dessu on hyvä ase, niin olisi tulla. Sieltä niin heitä impulse. Ja sieltä niin snipulle joo. Ihan helposti. Heitä stormi ja tota. En halua edetä Fortnitea puhelimelle. Kommentoikaa mitä te pelaatte. Aika hieno. Ja sitten tuo suihku lähtee se. Kuinka pitkään se stormi oikein mietit? Miksi et sä menetä stormida? Onko sun häkkeri? Noniin. Miksi ei se oo tonne stormida vakea? Koska ei vaan ottanut. Ja sieltä niin. Siitä niin pum. Spasi on hyvä. Ja sieltä. Tuohon haamujuttuun. Ottaako tulisi nipulle? Ottaahan sieltä rikkisotti sitten. Ja huntingilla. Oo siinä. 2 sublidropin päällä. Tuli kyllä jossain kustomissa, koska miksi normivihu olisi 2 sublidropin päällä. Mutta joka tapauksessa.
juoksessa hieno triksutti. Suoraan stormiin ja sieltä. Vene ajaa siitä ja siitä. Rakentaa tonne. Triksutti ja sieltä. Knokki. Sieltä. Juhitattu. Knokki. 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 Täällä Mandalorian siis on vissiin. Knokki. Viime seasoni. Tää on kyllä jossain päätelee läpi sinne. Ei viime seasoni läpi sinne puheessa. Se hittas sen. Tämä video oli tässä, tämä muistin kuitenkin tilata kanava. Ja, ja tänne tulee vielä Fortnite-videossa ensi kertaa paremmin. We dug some, they wanna count the slugs. Can't come around here, fuck with us. Mommy like a motherfucker, suck. Can you pitch a middle finger out the window, get fucked off?